No niin, hyvää iltaa ja täällä taas ollaan Amnesian parissa ja jatketaan vaan sitten eteenpäin. Viimeksihän tosiaan Joni kävimme tuolla stadissa ja nyt olisi sitten ilmeisesti ton guest roomin vuoro. Mikä onkin sitten semmoinen aika kiva paikka. Tästä tänne guest roomiin ja mehän ei tosiaan jo olla hirveän kaukana siitä kohdasta, mistä me silloin sen ensimmäisen videon aloitimme. Ja tällä kertaa mä muistin, nyt on puhelin sammutettu kokonaan, niin ei kuulu mitään ylimääräisiä ääniä. My journal is gone. What they want with my journal? Okei. Siinä mä. Täällä on joku vähän penkonnut. Oliko se nyt Daniel, joka täällä on penkonnut? Ilmeisesti. Tutkitaan taas paikkoja ja... London. Sitähän ei tiedä, vaikka sitä tarvittaisiinkin. 2nd of July, 1839. I received a letter today from the Algerian governor's office disclosing the fate of Herbert's expedition. About a week after my departure, Abdullah, one of the men traveling with us, returned from the desert. He was badly injured, as if maimed by a lion. The man rambled deliriously about the expedition being attacked by something horrible. The French quickly dispatched a search party to look for the expedition. After searching for days, they found the camp abandoned without any trace of Herbert or his men. Tomorrow, I'll retrieve the things they recovered from Herbert's tent at the customs house. I don't know what to make of it, but I'm worried for him. Nyt sai Herbertkin sitten kokea karmivan lopun. Ai jaa, saamainen. Täällähän sitten ei yhtään siistä siellä. Täällähän me päästään sitten kokeilemaan jotain semmoista kivaa juttua. Mä ainakin ajattelin kokeilla. Ootas hetki. Eikä nyt vielä. Siinä on komero, joka saa meidät taas hermostumaan jälleen kerran. Koska se ei yleensä komero merkitsee vain yhtä asiaa, että nyt pitää kohta mennä piiloon. Siitä saamme sorkkaraalan. Ja toinen kirja. 3rd of July, 1839. Today I picked up Herbert's things at the customs house. I dug through the trove of documents he had carried and found a log detailing the expedition. The nature of this text ranged from quick notes to colourful accounts of transpired events. I skimmed the pages, trying to figure out what might have happened. May 17th, the day I was trapped inside the orb chamber, Herbert dryly states, "Recovered Daniel after 1 hour of entrapment." This confused me greatly. I was suffocating within minutes. How could I have lasted an hour? I continued reading the peculiar text. Herbert states his facts without judgment or passion, but suddenly I could read frustration into his text. He pushed his men to investigate the underground tomb, an effort which seems to have strained the minds of his men. Madness spread through the ranks, and Herbert had to take some extreme measures to continue. He finally visits the chamber himself, where he retrieves the orb to the surface. His account confuses me greatly. If he has the orb, what are those pieces in my drawing room? Okei, elikkä oliko niitä orppeja nyt sitten niinku 2? Et Herbertilla oli niinku kokonainen ja Danielillä niinku palasina oleva. Okay.
En tiedä. Nyt tää tulee semmonen kohta, mitä mä haluan kyllä testata. Mä oon testannut tämmöstä hienoa juttu, minkä mä oon nähnyt yhdestä YouTube-videosta koskien tätä. Jotkut ehkä varmaan tietääkin, että mistä mä puhun. Ne, jotka ei tiedä, niin tulevat näkemään kohta. The lock is broken. Find another way to open the closet. Closed. Closet. Closed door. The guest room. No. Se siihen ja... No. The key. Please, let it be here. Mun sydän alkaa pompottaa. Mun sydän alkaa hakkaa ihan helvetistä. Ai. Oh yeah. An important key is hidden in the guest room. Ai. Oliks tää nyt tänne? Ei ihan vielä mennä tonne. Tarvitaan tätä näin. Osa kyllä varmasti tietää mitä mä niinku meinaan. Mä aion testata tätä. Eikö se tämmönen riittänyt? Oliks tää mitään isompaa? Hei, tässä oli, joo. Joo, this will do nicely. Mä aion jo tosiaan testata sitä. Pannaan toinen kiinni. Avataan tota varmuuden vuoksi. Luetaan tämä. 4th of July, 1839. It's done. The orb is assembled. I was awakened by an exhausting nightmare. Shaking and sweating, I retired to the drawing room with a cup of tea. The relic pieces lay spread across the table as I'd left them, but somehow I knew how it was supposed to be. I fetched the tar, which I had prepared to fix the pieces together, and without fault I joined them, producing the orb I remembered so clearly. The tar proved unnecessary. It was pushed out from the joining pieces as they merged on their own, with no adhesive. The ancient stone relic now rests on my table. Its immaculate surface and perfect shape could have been molded by a factory. This is all too strange. Daniel sai orpit kasaan ja vitsi vaan hermostuttaa ja sikana. Oi. Mä haluan ottaa sut silleen tietyllä tavalla. Oi perse. Noniin. Pitäkää mulle peukkuja, että tää toimii. Oi vittu. Saa tää lähteekö henki? Ei vittu, se toimii! Ei vittu. Ai vittu, se toimii. Ei vittu, tulee ihan pakko oli tästä. Oh my god, that was too freaking brilliant. Oh my god. Ei hitto. Mä en vaan voi päästä tosta yli tuolta. Vittu, vähän mä rupeen käyttää tota eri paikoissa. Yeah.
This little drawer here saved me from the boogeyman. Lipastunut yksi kaappi pelasti mut möröltä. Oikeesti. Okei, nyt etsitään se avain. Katsottiinko me nää? Tarvittiin katsoa. Oh, thank God, there it is. I guess it is a good place to hide it then. No, se on ihan. Siitä me saatiin Machine Roomin avain. Tulevaisuudessa me kyllä tullaan kokeilemaan tuota uudestaan muilla esineillä. Koitetaan jotain jakkaraa, kokeillaan jotain tämmöstä tuolia pitää silleen. Niin... Ei tossa on kyllä rakotus kesken, vittu sehän näkee meitä siellä. Ei, tommonen tuoli ei kyllä toi. Kokeillaan jotain tynnyreitä ja laatikoita ja tommosia. Joo, se oli kyllä. Tää oli ihan pirun hauska. Tää on mystisesti ovi mennyt itsestään kiinni. Täällä on tämä Machine Room. Ja mennään takkiin käymään siellä. No niin, näyttääkö tutulta paikalta? Pitäisi ainakin näyttää. Okei, nyt vähän käydään taas katsomaan näitä paikkoja, koita muistaa. Ja 5th of July, 1839. Today I went to the university looking for answers. I was able to sneak into Herbert's office and pick up an address book along with some relevant textbooks. Professor Taylor at the Faculty of History was very helpful, and I managed to approach the subject of the orbs. The most interesting aspect was the prevalent trace they had left in our culture. The mythic orbs may, in fact, have inspired the globus cruciger, which so many royal regalia holds to this day. In ancient times, the orbs were held by priests as a symbol of the sun and its power. As I was leaving, I overheard a disturbing conversation. Sir William Smith, the geologist, was killed last night. Less than a fortnight had passed since I'd asked for his expertise. I know it's silly, but I can't help feeling responsible somehow. joo. Täällä oli sitten tämä. Panna siihen valoa valmiiksi. Uhui, mitäs täältä löytyy? Täältähän löytyy tinderboxeja kivasti. Joo, me tultiin tänne niinku tekemään vähän tämmösiä esivalmisteluja. Mä toivon, että ei tee. Etteikö samalla tavalla kuin mulle kävi viimeksikin. Silloin ennen kuin sitä kun mä olin. Okei, tossa on yksi tommonen cartwheel. Sitten me napataan sitä mukaan. Eikä, onko tää mukaan liian pimeetä? Annas vaikka valoja. Ja kaksi kirjettä. Yksi mitä mun täytyy taas mainita silleen, että sielläkin huoneessa kun oltiin, niin ykkössivu, kakkossivu ja kolmossivu siitä journalista löytyy. Ja nyt löytyy ykkössivu ja katsotaan kumpikohan. Mä veikkaan, että jommankumman minkä mä näistä otan, niin se on sit se kakkossivu kuitenkin. Katsotaan. 14th of July, Mitä mä sanoin? 1839. I've read every book I can find on the subject. While rich in legend and hearsay, my knowledge is lack for the insight I crave. I've sent letters to many in Herbert's address book and received answers of varying importance. Today, I got one which differed greatly from the others. From a baron in Prussia. He said nothing about the quaint stories of priests in underground temples. He didn't even mention them. He simply wrote, I know. I can protect you.
come to Brennenburg Castle. Signed, Alexander. What am I to make of this? Protect me from what? Is someone after me? I looked up Brennenburg and traced it to the Prussian woods near the Baltic Sea. While being the least informative letter I've received, it causes me greatest distress and interest. As I write, my thoughts are drawn to my nightmares in which a most disturbing sound calls to me. A sound defying description. A voice from the void. The last few weeks have been awful, with so many sleepless nights dreading a repeat of those horrid dreams. Tomorrow, I shall visit my physician, Dr. Tate, in hope that he can provide me with sedatives to help me sleep. Joo, niin kuin mä oletinkin, että kakkossivuissa siinä, ja toi on sit varmasti se kolmossivu. Eiks vaan? No eipäs ollutkaan. Note that there are only 2 spare rods left in the storage for the elevator machinery. Make sure to only discard the ones which are badly damaged and keep the others in the inner study rooms in case all 3 would crack again. Tuohon tulee sitten ne rodit, me ei nyt ihan vielä laitella niitä. Napataan toivotosta mukaan. Ensimmäinen joku cartwheel kierre. Ja vittu, mulla on nyt semmonen kutina pyllyssä, että tää tekee samaa kuin viimeksikin. Annaistako valoa? Okei, siellä meni yksi. Siinä on taas kirja. Täällä hehkuu jokin. No niin. Luetaan tää tässä välissä. 17th of July, 1839. How has this escaped me? They're all dead. Limbs scattered, heads split down the middle, their skin flayed as if boiled. I feel like I'm falling into myself. What's happening? Sir William Smith, Professor Taylor, now Dr. Tate. Is it following me? How can it not be? It's the damn thing I brought from Africa. Something is after me. I have no choice but to trust the Baron. He better know what he claims. If he is wrong, I suspect he'll regret it as well. Somehow I doubt that. Very, very greatly. Tinderboxeja. Jaha, vanha ystävämme Nirso öljy sydän. Katsotaan. Ton verran öljyä. Taas saman lirunkin anto. Nyt mua niinku taas vähän epäilyttää. Mulla on nyt 2 kieriä löydetty. Mun mielestä, ellei nyt ihan väärin muistin, niin se on heti siellä ensimmäisen oven luona se yksi noista rattaista. Ja mä en kyllä nähnyt sitä ratasta. Siinähän se onkin. Muistin väärin. Hyvä. Niin, tässäkin on yksi sellainen hauska juttu, mitä mä haluan kokeilla. Jevet! Tule takaisin! Kokeillaan uudestaan. No. Pyörittää sua silleen oikein. Nyt olisi aika hyvä. Kokeillaan. Pitäisikö mä antaa sille vähän vauhtia? Jevet! Anteeksi, nyt mun on ihan pakko yrittää. No. Se on aina vähän tolleen viinossa. Se on toiseen suuntaan viinossa. No okei. Kokeillaan nyt, jos mä sain. Eikö mä sen ihan haluaisin vielä suorempaa. Nyt se on aika suorassa. Jee! Go Slinky! Go! Ratas!
Joo, ei leikitä sen enempää. Mennään eteenpäin. Nyt meni horsti paikalle. Noin. Loistavaa ainakin. Me tietää, että no kaikki rattaat löytyy. Sitten voimme poistua täältä. Anteeksi, täytyy vähän katsella mun PC:ltä. Kauanko ollaan nauhoiteltu? Parikymmentä minuuttia. Varmaan tässä kohta puoli lopetellaankin. Kyllä. Musta tuntuu, että mä jätän nyt tämän videon tähän tämmöiseksi lyhyemmäksi. Vai toppa, perä. Mutta niin, älkää pelätkö. Me palaamme kyllä ja ensi kerrallahan, ensi videossa sitten alkaa sattua ja tapahtua ja se tulee mielenkiintoa, koska sitten me mennään tonne storageen. Anteeksi. Mennään tonne storageen ja lähestymme sitä paikkaa, mistä toi mun ensimmäinen video, niin silloin lähti liikkeelle. Mutta joo. Lopetellaan tähän ja toivottavasti oli hauska jakso. Mulla ainakin oli hemmetin kivaa pelata tätä tällä kertaa. Että. Mutta ei muuta kuin hyvää illan jatkoa ja nähdään ensi kerralla Amnesian maailmassa.